siellä oli positiivista ajattelua. Toiseksi täällä Julman finaalikilpailussa Extreme Pro Drifting Trophyssa komean päivätyön tehneenä Dennis Eklund. Oi vittu, me saadaan saapaa. Ja mihes täällä? Sitten päivän finaalikilpailun voittaja Team Falken Ossi Mäkeläinen. Sitten meillä on komeasti, täällä tänään aloitetaan yksi uusi perinne. Täällä on tänään kaksoisvoiton ottanut Team Falken joukko ja aloittaa uuden perinteen, eli vuosittain aletaan jakamaan palkintoa henkilölle, joka on tehnyt jotain poikkeuksellista driftingin parissa. Se voi olla mekaanikko, se voi olla toimihenkilö, se voi olla kuljettaja, joka on jotain poikkeavaa. Tänä vuonna tämän palkinnon saa erittäin kovan työn läpi kauden tehneenä kuljettaja. Winner of this award is Leif Hauselman! Haluan omasta ja koko Extreme-tiimin puolesta kiittää teitä kaikkia tästä hienosta finaalikilpailusta, koko upeasta kaudesta. Kausi huipentuu vielä sisällä Extreme Car Showssa lokakuun 1. viikonloppu. Annetaan vielä aplodit kaikille kuljettajille, kaikille rakennettujen autojen omistajille ja teille, hyvä yleisö. Nauttikaa ilotulituksesta. Vittuuko soppanen vedetään tuo auto? Ei Kimmo! Soppanen tänne! Ei! Ei se oo mitään. Eikö sä ei vittu Kimmo? Ei! Tänne näin! Pitää pesuvedä. Kimmo, tänne näin sieltä! Soita Erkille ja kysyä.